vielä sentä tuosta kalasta. No se meni niin jo kiinni. Joo, ei nämä nyt semmosia kalasta. Pienempiä. Tuossa kesänä mä sain 3 kiloa. Se oli yksi niin auttava, että se veti sitä kurkut pois, että vuosi verta sen verran. Ja mä vielä huuhtelin. Se oli 30 grammaa uistinleuvo. Sekin oli niin punnituksen tuossa. Väärälle puolen viivaa, se olisi tää ollut täys 3 kiloa, niin se olisi ollut ennätyskalaisena hiljaa. Lähti puhuttu sitä nousuillekin.